Tykkäättekö te tämmöisestä kaartelusta vai mieluummin suoraan lentua? Kaartelu. No niin, kuulostaa terveeltä. Joo. Kato, melojia on tuossa. Eikö vilikuta ees meillä? Tuota pitää sitten meillä seurata, mutta tuolla ei vielä ole, siis vesisaje ei haittaa yhtään, mutta se, että ei rupea nuo kumuluspilvet muuttuu cumulonimbus-pilviksi, eli ettei rupea tuota ukkosrintamaan työntää, niin sitten me joudutaan lentään pakoon niitä. Ja helikopteri Oscar Kilot Suuliet just koitelin koskella ja tästä jatketaan jokia pitkin Ylikiimikkiä kohti. Ja Oulun liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet Muhoksen yllä ja Oulujokia pitkin Ahmosuon kautta koukataan Uniloon ja kentälle sitten aikanaan. 16 meillä on 12 minuuttia tuntia. No miten pojat, käydäänkö Ahmosuolla? Käydään. Ahmosuon liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet tulosta Muhoksen suunnalta ja lähestytään Kiitotieltä 30 laskua varten. Onko alueella muuta liikennettä? Ahmosuon liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet peruksella 30 laskua varten. Ahmosuon liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet loppuosalta 30 laskua. Onko siellä koira vai mitä? Mitä nuo oli? No? Oliko paha? Ei. Katia pelottaa hirveesti. Ei. Ei. Sano. Vähän se. Se oli nätti. Ahmosuon liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet tekee lyhyen käsittelyn Kiitotiellä 30. Ahmosuon liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet suorittaa lentoon lähdön Kiitotieltä 30 kohti Uniloa. Ja Oulun liikennehelikopteri Oscar Kilot Suuliet Unilo sisään. Ja onko parempi, jos mä tuon pitkälle loppuosalle 30 kentän kautta? Se on hyvä suunta. Selvä homma. Helikopteri Oscar Kilot Suuliet Unilo sisään ja pitkä loppuosa 30 kentälle. Oksasitko mistä oli kyse? En. Mitä se sanoi aikaisemmin siitä, kun mä nyt sanoin, että mistä kannattaa mennä? No se sanoi, että pitää kiertää tältä itäpuolelta, että ne on varmaan ne hyppäjät tässä. Joo, kyllä. Eli sehän tulee itäpuoli ja meidän kotihan on tuolla. Joo. Niin nyt kun mä tuun pitkälle loppuosalle 3-0, niin nyt mulle ei ole, mä en leikkaa niin kuin millään lailla. Kun täällähän on se alastulojuttu, niin mä tuun nyt Kiitotien kautta. Niin siellä on. No kyllä mä sitten niin joko täällä on tuo 3-0. Niin, eli 3-0 on näin päin. Just. Ja nyt kannattaa poikien ja tyttöjen kateilla liikennettä. Siellä on 2 konetta. 1 kone pitäisi olla ilmassa ja 2 hyppääjää pitäisi olla tulossa jossain tuolla alaspäin. Ja nyt meni päällekkäin. Helikopteri Oscar Kilot Suuliet pitkä loppuosa 3-0 laskuun.
Ja Victoria kolmokopteri näkyvissä ja vuorolla 2 tullaan lasku 3-0. Nyt perusosa 3-0. Oscar Kilo Juliet. Ja Oulun liikenteelle helikopteri Oscar Kilo Juliet, kiitotie vapautettu Deltasta sisään ja kohti omaa ilmarullataan. Oscar Victorikko ja lyhyt loppuosa 3-0. Sieltä oikealta nyt näyttäkö, pitäisi kone olla perässä. Ja Oulun liikenteelle helikopteri Oscar Kilo Juliet maassa ja lopetetaan tältä päivältä vispaaminen. Hyvää illan jatkua lentäjä veljille ja sisarille. Nyt voi avata ne sivuluukut, tää lämpenee tosi nopeasti. On jähytyskäyttö vielä. Kyllä se tosi huonosti erottuu tuommoinen pikkuinen lentokone tuolla ilmasta. Siihenkin harjaantuu, mutta koko ajan pitää ja sitten vasten aurinkoon, niin niitä ei näe ollenkaan.